No hyvää kuuluu, mites teillä? Toki tässä on semmonen pieni muutos tapahtunut. Mä muutin eilen Ouluun. Eiköhän se oo siinä. Joo. Ehkä nyt on viimein se hetki, kun mun täytyy avata sanainen arkkuni tästä asiasta. Eli videon nimi kertoo ja miksi te kaikki täällä olettekin, niin mä muutin eilen Ouluun. Tässä on aika paljon prosessoitavaa vielä itsellänikin, mutta mä tiedän, että se kiinnostaa älyttömästi, että miksi näin. Moni tietää, mä oon täältä kotosin, mä oon täällä 19 vuotta elämästäni asunut. No sit 2,5 vuotta sitten mä muutin Tampereelle ja siellä rupes niin sanotusti palaset loksahteleen kohalleen. Löysin mun alan, mä löysin valmentamisen, mä perustin yrityksen, mä aloin tekeen somea, mä aloin harrastaa fitnessä. Sain sieltä ihan käsittämättömän paljon. Ja Tampereelle muuttaminen, se oli mun elämän paras päätös. Mutta! Nyt tullaan siihen mutta. Kun sä oot vaikuttanut tietyllä alueella aika kauan, niin on mulla alitajunnassa se pyörinyt, että mä haluaisin niin kun oman kysynnän suhteen testata, että mikä se on täällä Oulussa. Koska kuitenkin aika paljon näkyvyyttä on tänne suuntaan, ja täällä ihmiset on seurannut mua somessa niin kun käytännössä aina. Mä en oikeastaan antanut sille ajatukselle valtaa. Reilu kuukausi sitten mä olin kuitenkin täällä. Ja mä laitoin mun Instagramiin, että mä voin käydä vetämässä pari ohjausta. Se homma vähän niin kuin räjähti. Elikkä mä en edes ehtinyt niitä kaikkia tehdä, mitä se kysyntä olisi ollut. Sitten mä sain sen päähän piston, että no mitä jos? Mitä jos nyt sitten kuitenkin? Ja siinä itse asiassa puhuin parin kaverin kanssa, oululaisen, ja he ylipuhu mut siihen aika niin kuin heti. No, vielä se fakta, että siinä elettiin niin kuin kuun toisiksi viimeistä päivää, kun tätä asiaa rupesi miettimään, ja tajusin, että tässä on niin kuin päiväaikaa irtisanoa kämppä, jos meinaa kuukauden päästä tänne muuttaa. Niin sanotusti, jos tänne haluaa lähteä kysyntää testaamaan, niin se kannattaa ennemmin tehdä huhtikuun alussa kuin toukokuun alussa, koska no, se sesonki on vielä päällä. Ja toki tää kaikki tuli niin nopeasti, että mulla oli kuukausi aikaa järjestää mun elämä Tampereella, hoitaa kaikkea mahdollista siellä suunnalla, että mä käytännössä pystyn edes muuttamaan. No, eihän siinä esim. Kämppää ehtinyt kattoo. Elikkä toin mun tavarat eilen tähän meidän porukoille ja hauska juttu sinänsä, että toki heti ensi maanantaina mulla on asuntonäyttö, elikkä ei tässä nyt nurkissa pyöritä varmaan kovin kauaa, eikä se ollut tarkoituskaan, mutta niin, tässä on nyt hyvä asettua aloilleen. Toki sit taustalla on paljon muita syitä ja paljon henkilökohtaisia syitä, mut ylipäätään perhe. Mä niin kun moni tietää mun perhetaustaa, elikkä mullahan on huostaanottotausta ja tämäkin perhe on mun sijaisperhe. Ja perhe on mulle ihan käsittämättömän tärkeä asia, ja
mä viihdyn tosi hyvin kotona ja niin kuin lähellä perhettä ja mä kyllä niin kuin koen, että mä tarvitsen heitä ja heidän niin kuin läsnäoloa. Se tekee mulle tosi hyvää. No kaverit, mun parhaat kaverit on edelleen täällä ja tulee aina olemaan. Myös se fakta, että Tampereella mä oon tietyssä kuplassa. Siinä kuplassa mä teen töitä ja mä reenaan ja se on siinä. Rehellisesti sanottuna, mä en oo tätä julkisesti ennen sanonut, mut viime syksynä kävin aika lähellä burnouttia. Ja mä tiedän, että toinen oli jo käytännössä tilauksessa, jos tää homma olisi jatkunut tän kevään tällä samalla tyylillä, millä se on nyt mennyt. Siihen pitää lyödä stoppi. Mä tiedän, että täällä mulla on ympärillä ihmisiä, jotka pakottaa mua pitään sitä balanssia. Kun mä oon täällä käynyt, niin mä huomaan sen, että täällä mä osaan itekin pitää sitä paremmin. Mä keksin muutakin kuin tämän yrittäjyyden ja fitnessurheilun. Vaikka ne onkin mulle tosi tärkeitä asioita, mutta mun täytyy oppia se balanssi. Sitten mä tiedän asiat, mistä mä tuun nyt saamaan kysymyksiä. On esimerkiksi se, että kuitenkin mä oon Tampereella valmentanut. No miten mun Tampereen valmennettavat? No, tää on varmaan joku kohtalo, mutta tässä alkuvuodesta taas toi rakenne on mennyt enemmän siihen päin, että mä oon tehnyt tosi paljon etänä. Toki niin kun hieman jännitti Tampereen valmennettaville kertoa tää asia, mutta tässä tulee itsellä nyt niin paljon vielä reissattua tonne etelään, niin toki pystyn vielä siellä käydä ohjauksia tekemässä ja sinänsä mikään ei vielä hetkeen muutu siltä osin. No sit podcasti. Tää ei tuu vaikuttaa siihen, elikkä podcasti tulee jatkuun ihan normaalisti ja se oli mulle niin kun oikeastaan se ehto, että se on saatava toimimaan tai muuten mä en pysty tätä niin kun tekemään. Mä rakastan sitä niin paljon, että mä haluan sitä tehdä ja sitä tuottaa ja niin. Se asia järjestyy ja me on alettu sitä suunnittelemaan, että miten tuleva kausi sit menee. Pahoittelen, jos tää valaistus vaihtuu koko ajan, mutta kun tuolla rupee paistaa aurinko ja joutuu säätämään, mutta ehkä tää on jo. Tässä on vielä se asia, että mun oma valmennussuhde, elikkä Mr. Mentulahan on Tampereella ja mä oon nyt täällä. Mä koen, että mä oon tietyllä tapaa ollut aika etuoikeutetussa asemassa, että kun mä oon treenannut Loadedilla ja mä näen tai näin Jaria joka päivä. Ja se vaikuttaa se ihminen todellakin mun tekemiseen. Pelkkä läsnäolo, että me ollaan samassa tilassa, niin silloin ei sarjoja jätetä kesken. Se on jännä nyt nähdä, että osaako sitä reenata yksin. No, kyllä kai sitä osaa, mutta niin. FaceTimeithan toimii, ja niin kuin sanoin, niin Tampereella tuun tässä ramppaamaan, kun siellä tätä actionia on sitten kans. Mikään ei muutu. Valmentajaa en todellakaan tule vaihtamaan. Jari käskee ja minä teen, oon mä missä tahansa päin Suomea tai maailmaa. Sen mä haluan vielä sanoa, että vielä kun on nuori ja mikään asia ei sitouta mua tiettyyn paikkaan. Ja kaiken lisäksi kun mä oon yrittäjä, mä oon oikeesti unelmoinut siitä vapaudesta, että mä voin tehdä mun työt mistä vaan. Eli mä voin oikeesti asua missä vaan. Ja monelle tämmönen pieni elämänmuutos yhtäkkiä ei olisi mahdollista. Mut mulle se on. Ja mä tiedän, että mun mieltä olisi jäänyt kaivamaan tää vielä, jos mä en olisi niinku nyt lähtenyt testaamaan tätä korttia. Ja se voi olla, että mä lennän täältä raketin lailla takaisin aika piankin, mutta se jää nähtäväksi tästä. Ainakin on sitten niin kuin hyviä muistoja tullut tästäkin, koska mä sanon, että on ollut ihan törkeen hauskaa pitää tää salassa niin kuin kuukauden ajan, koska mä en oo aiemmin tästä julkisesti puhunut. Ja mä oon siis kusettanut mun kavereitakin oikeesti päin naamaa, koska olihan mulla hauska tulla tänne vähän yllärinä, että. Mut joo, semmoista. Toivottavasti sain avattua aiheen kunnolla ja tuun varmasti teille jakamaan täälläkin, että miten elämä täällä asettuu ja elämähän jatkuu ihan normaalisti, ei tää nyt sinänsä niinku mitään muuta. Ihan samoja hommia kuin ennenkin, mutta eri maisemissa ja niin. Haetaan vaikka vähän vauhtia täältä, mutta käydään nyt kun on tultu.
Ja pakolliset lopputekstit. Tilaa kanava ja tykkää videosta ja kommentoi vaikka mitä ajatuksia heräis. Mä todella arvostan sitä. Joten nähdään ensi videossa. Moi moi!